like a river in the dark. You steer me right, you lit the spark. And I can feel you tearing down every wall. Bella. Mitä? Saako äiti tehdä sulle leti? Saa. Saa myös minun pompua. Joo, sä saat sen. Sulla on se kädessä se pompua. Se ei oo. Eikö? Mihin se meni? No me voidaan hakea sitten toinen. Mä voin ottaa sen siltä. Mihin se meni? Tuo nätti on vennäti. Okei, ota se. Nostetaan se ensin. Täälläkin on nätti. Onko silläkin letti? Sillä on rusetti. Sillä on rusetti. Olisitko säkin halunnut rusetti? Sillä on täällä niska. Sillä on niskassa rusetti. Ai sun kaula rusetin. Joo. Oi se ihan ja väärälle puolelle. Kelle meidän pitäisi kirjoittaa kirje tänään? Joulupukille. Joulupukille. Mitäs me kirjoitetaan joulupukille? Joo. Aupukirjoitimissa on aupukin kuvia. Kirjoitetaanko me joulupukille, että tervetuloa meidän kotiin? Ei kirjoiteta. Eikö? Ei kirjoiteta. Papas aupukki ikinä mikä toitko, tuotko minulle hiemalevut? Ai paras joulupukki ikinä, tuotko minulle ryhmähaulelut? Joo. Voinko mä kirjoittaa sille, että toisitko mulle myös sukset? Annanko pompula? Missä se on? Eikö se ole sinulla? Tipuko se maahan? Ei. Ei, mihin se meni? Mihin pompula meni? Täällä se oli. Se oli äitillä. Onko koiralla synttärit tänne? Joo. Tuo on mitään. Ihanaa. Eikö Nallella ei ole synttärit? Ei. Okei. Me tulee huomenna. Kenen synttärit oli eilen? Kenen? Äitiin. Kenen synttärit äiti on? Äitiä, kenen synttärit on tänään? No, koiran. Lennartin. Onko tämänkö? Joo, ei oo vielä tuvessa. Mut meidän pitäis varmaan laittaa sille sitten kakku. Sille ei ole vielä tulossa. Ei oo vielä tulossa. Pitäisikö sun leipoa sille laittaa uuniin kakku? Mä sä tein koiralle kakkua. Ai sä teit koiralle. Tein koiralle pitkään, sinne pitää odottaa. Niin, kauan sen pitää olla uunissa? Koska uuni kello on 16, ei saa vielä ottaa sitä, se on kello 16. Okei. Eikä mitään olla 10-12, ei saakaan ottaa sitä 10-12kään. Okei. Mitä kakkua se on? Äiti maha kurniin jo. Saaks äitikin sit kakkua? Joo. Se mitä äipä, mene leipomaan kakkua. Mene vaan leipomaan. Edellisestä videosta on, tästä nyt onko sitä 3 viikkoa aikaa. Mulla oli semmonen ajanjakso, että mä olin vähän niinkun allapäin, tai mä tiedän, ehkä allapäin on väärä sana, mä en ollut mitenkään surullinen, ei tarvi huolestua, ei ollut mitään hätää, mutta kun mulla menee aina silleen, kun tekee kaikkea luovaa, että se menee semmoista aaltoliikettä ja se on, oi, se on ihan normaalia mulle ja varmaan aika monelle, jotka tekee jotain luovia juttuja, niin, ja varmaan muissakin töissä, niin että menee semmoista aaltoliikettä. Niin sitten mä en oikeastaan tuottanut mitään, mä tein täällä kotona kaikkea, mä järjestelin ja siivoilin ja korjasin pari hyllyä ja sellaista, mutta mulla ei tuntunut yhtään siltä, että mun tekee mieli ottaa kameraa, niin sitten mä en ottanut. Ja nyt mulla on taas parempi fiilis. Meillä oli tossa aika raju vatsatauti, kävi koko perheen läpi.
Ja mulla oli eilen synttärit ja mä vietin sen vielä kuumeessa sohvan alla. Tänään aamulla mä heräsin, kello oli 4.30 ja mä olin mennyt tosiaan aikaisin nukkumaan jo, ja mä heräsin ja mä olin silleen, mun teki mieli hyppiä iloista sängyllä, koska mä olin niin kuin, mun tuntui pitkästä aikaa siltä, että elämä on normaalia taas. Ja sitä aina niin kuin vatsataudin jälkeen osaa jotenkin arvostaa kaikkia pieniä normaalia asioita. Mähän siis pelkään oksentamista kuollakseni, ja kun silloin kun se alkoi ensin huukolla viime viikon keskiviikon ja torstain välisenä yönä, niin sitten mä siitä odotin koko ajan, että milloin se tulee mulle ja tuleeko se mulle, ja niin kun oli semmoinen vaikea olo, että kun tiesi, että yleensä se tarttuu kuitenkin, koska lapsia hoitaa on niin lähellä koko ajan, niin sitten mä vähän jännitin, että milloin se tulee, ja sitten siitä menikin tasan viikko melkein. Se oli sitten tiistai, maanantai-tiistai välinen yö seuraavalla viikolla, kun mulla sitten alkoi vatsatauti ja nousi kova kuume. Mulla oli korkeimmillaan kuume 39.3 ja mä en muista, että mulla olisi koskaan aikuisiällä ollut niin kovaa kuumetta. Ja siis olo oli tosi kurja. Mutta nyt elämä on palannut normaaliksi. Ja... Nyt saa tuokaa vaikka. Kiitos. Kiitos rakas. Saako Lennartki? Niin nyt tänä aamuna tuntui just siltä, että mulla on energinen hyvä olo. Eilen oli vielä lämpöä ja, tai 385 lämpöä kohtuumetta. 10, nyt kakku on valmis. Ei ole. Eikö ole? Ei. Katso syltä, eikö? Nyt kello on 16. Okei. Se ei ole vielä aamis. Ai. I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright. 'Cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me. 'Cause I don't know what to do if you go. Hiisipuu on hyvä. Niin, noin. Se on vähän kuumaa. Uusitaan. Siirrytkö maito? Hyvä. Mitä se on? Hyvä sentti. Minä olen enää kovaa pimeä sinne tavoin.